tiedän nyt suunnilleen, millaisen kurssin haluan tehdä, mutta mitkä ovat ne vaiheet, joita minun tulee suorittaa? Ensin muokkaan asetuksia. Ja kun kurssini on valmis ja haluan, että osallistujat löytävät sen, valitsen näytä, mutta siinä vaiheessa, kun vielä luon sisältöä, valitsen piilota. Tästä valitsen kurssiformaatin ja montako aihetta haluan etusivulle. Voin valita kielen tästä. Voin valita tiedostojen kokorajan ja jos haluan, että suorituksia seurataan. Voin myös nimetä roolit uudelleen. Se oli siis ensimmäinen vaihe. Toinen vaihe on lisätä sisältöä. Ja teet sen laittamalla muokkaustilan päälle, joko tästä tai tästä. Lisään joko aktiviteetin tai aineiston tällä tavalla. Kun olen luonut aktiviteetteja tai aineistoja, voin siirtää ja muuttaa niiden järjestystä jälkeenpäin. Voin muokata niitä täältä. Voin poistaa tai piilottaa. Voin esimerkiksi lisätä tänne tehtävien vastaukset, mutta näytän ne vasta tehtävän suorittamisen jälkeen. Voin myös piilottaa kokonaisen moduulin, kokonaisen aihealueen. Ja tällä tavalla oppilas näkisi vain yhden aiheen kerrallaan. Laitan muokkaustilan pois. Ensimmäinen oli siis asetusten muokkaaminen, toinen muokkaustila päälle ja kolmas on käyttäjän hallinta ja osallistujien lisäämistavat. Tätä tarvitaan, jotta saisit opiskelijoita kurssillesi. Oletuksena on, että opettaja lisää itse kaikki osallistujat tähän kurssiin. Ja toinen on, että opiskelijat rekisteröityvät itse. Ja ota tämän menetelmän käyttöön napsauttamalla silmää. Nämä olivat siis ne kolme pakollista vaihetta, eli muokkaa asetuksia, aseta näkyvyys, muokkaa sisältöä käyttämällä muokkaustila päälle nappia ja käyttäjähallinnan kautta saat osallistujia tänne kurssillesi.